Meillä tosiaan tämä yhdistys on perustettu vuonna 1958 ja me kuulutaan Kuuloliittoon ja sitten tähän Länsi-Suomen kuulopiiriin, johon kuuluu 5 yhdistystä. No mä oon mukana tässä meidän yhdistystoiminnassa. Vedän tätä tinnitysyhdistystä, tinnityskerhoa, joka on jo 25 vuotta vanha. Kokoonnumme täällä aina kuukauden ensimmäinen torstai. Sitten meillä on tämä kuuloauto, joka kiertää ympäri Suomen noin puoli vuotta vuodessa. Eli tehdään näitä kuulon mittauksia puhealueella sellaisille henkilöille, jotka epäilee, että he eivät kuule enää kunnolla. Ja ohjataan sitten eteenpäin terveyskeskukseen, jos on tarvetta meidän mielestä. Mutta tarvitaan aina ne paremmat ja tarkemmat kuulontutkimukset. Tämä on semmoinen suuntaa antava. Ja sitten tästä virkistyksestä, niin meillä on yhteyksiä näihin muihin yhdistyksiin ja järjestetään esimerkiksi yhteisiä teatterimatkoja, käyntejä. Ja sitten nyt suunnitellaan taas, että mennään käymään tuolla Uumajan-risteilyllä. Haluan kertoa sellaisesta aiheesta kuin ESKU. ESKU tarkoittaa, että esteetön kuuntelu. Siinä pyritään nyt tekemään sen, että annetaan eri kunnan päättäville elimille sitten hiukan infoa siitä, että miten huomioida sitten nämä huonokuuloiset ja sellaiset, jotka käyttää kuulolaitetta. Kun puhut puhetta, että puhuisin vähän tinnituksesta, sehän on korvien soiminen, jota minä olen saanut lähinnä meluvammana pikkuhiljaa, kun olen autokorjaamo työskentellyt ikäni. Niitä pahimpia vinkumisia, niitä on erilaisia ääniä, jopa diagnostisoitu liki 100 maailmalla. Tätähän tutkitaan maailmanlaajuisesti näitä ääniä, mutta ei ole vaan löydetty korjausta, että millä se paranisi. Varsinkin hiljaisuudessa se on silloin se suurimmillaan. Kun näin porukassa on, niin ei se niin vaivaa, mutta kyllä se siellä on aina jatkuvasti kaverina, se ei koskaan lähde pois. Että muistakaa pitää korvasuojaimia ennen kaikkea, kun menette metelipaikkoihin. Se on se yksi ja ensimmäinen tärkeä, josta konserteista ja muualla, niin ottakaa ihmeessä mukaan.